Olet vaan tappaa. Mä haluan tietää, missä ne AR-tyyppi menee, kun mä kuulin ihan hirveet räiskintää täällä jossain kohti. Ne vaan pelaa ihan piru hittaa, tai sitten mä en vaan osu samaan paikkaan. Team Deathmatch. Maakin kurise. Se on sen juttu, että kohta on striimi lopussa, niin sen takia se. Found you. Quickscope skills. Hei poja, tiedätkö mikä kama sulla? Etsä, sulla on mulla jotain, sulla on mulla jotain. Mä droppaan tän pistoolin, mä otan kuule sulta tällaisen täältä. Kiitos. Kiitos. Erittäin paljon kiitosta. Kattokaa, mä pärjään tässä pelissä, mutta mä en pärjää sit missään muussa pelissä. Framed backpack. Green camo pantsers. Onks tää nyt se korkea valo? Quickscope 360 strict mate. Voisi kyllä vähän laittaa highlightia tämän tuen puolelle. Mä nyt veikkaan, että joku tulee hakemaan liittyen. Oh shit! Mä ekaa kertaa pitelen tätä asetta kourassa ammusten kanssa. Mitäs sulla oli? Tyypit oli ihan pirun varustautuneet. Täällä toiselle ei ollut kai mitään muuta kuin first aid kittiä tai tällaista. Mä käytän näkkiä tosta.